Kiitoksia ja oikein hyvää huomenta kaikille säästä huolimatta. Todella tärkeällä asialla olemme tänään liikkeellä, eli lapset, perheet keskiössä, ja pohdimme sitä, että miten voimme saada meidän suomalaisen erinomaisen palvelujärjestelmän pelaamaan vielä tiiviimmin yhteen niin, että se näkökulma on nimenomaan lapsilähtöinen ja perhelähtöinen, ja että pystymme vaikuttamaan entistä varhaisemmassa vaiheessa puuttumaan ongelmiin ja mielellään jo ennaltaehkäisemään niitä. Tiedämme, että tälle näkökulmalle on ollut paljon tilausta. Meillä on hyviä kokemuksia, esimerkkejä, miten parhaimmillaan olemme onnistuneet ennaltaehkäisemään ja puuttumaan varhain perheiden lasten ongelmiin niin, että se ei pääse sitten kärjistymään niin kuin vasta myöhemmässä elämässä, mutta tiedämme, että tässä on paljon töitä tehtävänä ja rakenteet isossa muutoksessa tämän sote- ja maakuntauudistuksen myötä, joten tälle LAPE-hankkeelle on ollut erittäin suuri kysyntä ja tilaus. Olen myös hyvin iloinen siitä, että tällä näkökulma tänään on kansainvälinen, että me käymme vähän kansainvälistä vertailua, saamme ehkä jotain uusia ideoita ja näkökulmia, vähän pääsemme katsoa myös tätä meidän omaa järjestelmäämme, ehkä vähän ulkopuoleltakin, ja sitä kautta sitten ehkä saamaan uusia ajatuksia, ideoita. Lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman tavoite on, mitä tärkein, niin lasten, nuorten, perheiden hyvinvoinnin varmistaminen niin, että jokaisen lapsen ja nuoren oikeus täysipainoiseen kasvuun, kehitykseen ja oppimiseen voi toteutua. Ja tätä muutosta ohjaavat periaatteet kiteyttävät erinomaisesti lähtökohdat, joista uudistusta tehdään. Eli lapsen oikeudet ja lapsen etu, ja voimavarojen vahvistaminen, lapsi- ja perhelähtöisyys ja perheiden monimuotoisuus. Pyrimme irti hallinnonalarajojen puitteissa tapahtuvasta yksittäisten palveluiden sirpaleisesta kehittämisestä. Ja meillä on erinomaisia yksittäisiä esimerkkejä niin kuin hienoista palveluista, joita vuosien varrella on rakennettu lisää. Mutta nyt se näkökulman tulisikin olla se, että miten oikeat ihmiset löytävät oikeat palvelut oikea-aikaisesti. Tämän uudistuksen toteutuksessa avainsanoja on laaja-alaisuus, kokonaisvaltaisuus ja se kuuluisa poikkihallinnollisuus. Meidän on varmistettava, että nyt kun tehdään sote- ja maakuntauudistusta, lasten, nuorten ja perheiden palvelut toimii saumattomasti myös tilanteessa, jossa sote-palvelut siirtyy maakuntien vastuulle ja sivistyspalvelut ovat siellä kuntien tehtäväkentän ytimessä. Hallinnon alojen tai hallinnon tasojen raja ei saa muodostua esteeksi lasten, nuorten ja perheiden kokonaisvaltaiselle tuelle. Katsomme tätä näkökulmasta. Itse olen tietysti siellä opetus- ja kulttuuriministeriössä. Minä olen iloinen siitä, että tämän LAPE-hankkeen aikana kurssia on entistä vahvemmin käännetty siihen suuntaan, että Meritullin kadulla ylitämme nämä ministeriön rajat, ja opetus- ja kulttuuriministeriö ja sosiaali- ja terveysministeriö ovat tässä tiiviissä yhteistyössä tasavertaisina kumppaneina LAPE-hanketta tekemässä. Ja kun katsotaan sitä meidän palvelujärjestelmää, niin siellä kuntien vastuulla olevat sivistyspalveluissa, varhaiskasvatuksessa, päiväkodeissa, myöskin nuorisotyön piirissä, toisella asteella tavoitamme käytännössä koko meidän lapsi- ja nuorisoikäluokat. Ja vielä hyvin monen vuoden aikaisesti. Ja silloin näkökulman tulisikin olla siitä, että miten voidaan niin kuin siellä varmistaa, siellä niin kuin luonnollisessa ympäristössä, päiväkodeissa, kouluissa, se, että lapsi, joka tarvitsee tukea, niin saa sitä. Ja että perheet pidetään siinä vahvasti mukana ja vahvistetaan myöskin sitä vanhemmuutta ja perheiden mahdollisuuksia pärjätä. Lapset ja nuoret viettää suuren osan siitä päivästä arjesta siellä palvelujen piirissä, varhaiskasvatuksessa, koulussa. Ja niiden palvelujen kehittäminen tukee vahvasti lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman tavoitteiden onnistumista. Jokaisella lapsella ja nuorella on voitava olla sellainen tunne päiväkodeissa, kouluissa, että hän on osa yhteisöä. Ja siihen liittyy vahvasti se työ, mitä tehdään vaikkapa kiusaamisen, syrjinnän, yksinäisyyden torjumiseksi kouluissa. Yhteisöllä on suuri merkitys, millainen kokemus lapsilla ja nuorilla on osallisuudesta ja kuulluksi tulemisesta. Hyvinvoivassa yhteisössä otetaan erilaiset lähtökohdat ja elinolot huomioon ja lapsilla ja nuorilla mahdollisuus oppia ikäkautensa ja edellytystensä mukaisesti. Hyvinvoiva yhteisö kannattelee niitä lapsia ja nuoria, joiden elämässä on enemmän hyvinvointia kuormittavia kuin vahvistavia tekijöitä. Koulutuksen ja
Kasvatuksen palvelut muodostavat luonnollisen keskittymän lapsi- ja perhepalveluiden kokonaisuutta rakennettaessa. Niihin kytkeytyvien lasten ja nuorta tukevien palveluiden kirjo on meillä laaja. Siellä on koulumaailmassa kuraattoripalvelut, psykologipalvelut, kouluterveydenhuollon palvelut sekä oppimisen ja koulunkäynnin tuki. Yhä enenevässä määrin koulujen yhteentyön tuodaan myös esimerkiksi nuorisotoimen palveluita ja harrastustoimintaa, ja se on hyvä asia. Se lisää osallisuutta ja osallistumisen mahdollisuuksia. Hallitus puhuu paljon tästä harrastustakuusta, että jokaisella lapsella ja nuorella olisi aito mahdollisuus vähintään yhteen itselle mieluisaan harrastukseen. Kehityssuunta, jossa palveluita tuodaan tiiviimmin osaksi lasten ja nuorten arkiympäristöä, eli esimerkiksi niitä päiväkoteja ja kouluja, on enemmän kuin kannatettava ja vahvasti linjassa LAPEn tavoitteiden kanssa. Ja on luonnollista, että siellä ympäristössä, missä lapset ja nuoret viettävät ne päivänsä, niin että sieltä löytyy sitten myöskin, sinne rakentuu se vahva yhteys sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin niille lapsille ja nuorille, jotka niitä tarvitsevat. Ja lapsen ja nuoren ja perheiden näkökulmasta tämän kaiken on muodostettava saumaton ja toisiaan täydentävä kokonaisuus. On välttämätöntä, että meidän lapset ja nuoret pääsevät riittävän varhaisessa vaiheessa oikeuden sosiaali- ja terveystoimen palvelujen piiriin, ja perheet saavat myöskin sen tarvitsemansa tuen. Ajattelin, kun on lyhyt aika käytössä, niin ihan muutaman sanan sanoa varhaiskasvatuksesta, koska meillä tutkimustieto ja myöskin kansainväliset kokemukset, esimerkit ja ennen kaikkea tosiaan se tutkimusympäristössä tapahtuva uusi tieto vahvistaa vahvasti niiden varhaisten vuosien merkitystä. Osana koulutusjärjestelmää varhaiskasvatus on nousemassa entistä keskeisempään rooliin. Varhaiskasvatus on koko kasvatus- ja koulutusjärjestelmämme perusta ja sen ensimmäinen askel. Monet tutkimukset vahvistavat, että lapsen varhaisilla vuosilla ja varhaiskasvatuksella on valtava merkitys lapsen kehitykselle ja oppimiselle. Laadukas, pedagogisesti vahva varhaiskasvatus vaikuttaa myönteisesti lasten myöhempään koulutiehen ja pärjäämiseen opinnoissa, sosiaalisiin suhteisiin ja yhteiskunnassa pärjäämiseen. Varhaiskasvatus on puhunut siitä vähän niin kuin sellaisena tämän päivän tai huomisen peruskouluuudistuksena. Peruskouluuudistuksen idea oli se, että tasataan niitä mahdollisuuksia, lähtökohtaeroja, päästä eteenpäin elämässä taustasta riippumatta, niin varhaiskasvatus mitä suurimmassa määrin tasaa lähtökohtien eroja ja sosioekonomisten ryhmien välisiä eroja oppimistuloksissa myös tutkimusten mukaan. Osallistuminen varhaiskasvatukseen on erityisen hyödyllistä haavoittuvimmissa oloissa eläville lapsille. Tutkimusten mukaan varhaiskasvatuksella on sellaisia vaikutuksia, joita ei ole mahdollista saada aikaan myöhemmin. Se on erittäin vaikuttava ja hyvä investointi yhteiskunnassamme. Ja siitä syystä siihen meidän täytyy tulevaisuudessa panostaa. Suomen ongelma verrattuna muihin maihin OECD:nkin mukaan on se, että meillä osallistuminen varhaiskasvatukseen on vähäistä. Kansainvälisesti vertailen, eli meidän 4-vuotiaista se noin 70% osallistuu, 30 jää sen oikeuden varhaiskasvatukseen ulkopuolelle. Kun muissa Pohjoismaissa nämä luvut on lähempänä 100 kuin 90. Ja ongelmaksi tämän muodostaa se, että meillä varhaiskasvatukseen valitettavasti osallistuu vähemmän ne lapset, jotka hyötyisivät siitä eniten, eli ne lapset, jotka tulee heikommista kotitaustoista. Ja siitä syystä hallitus on asettanut tavoitteeksi varhaiskasvatuksen osallistumisasteen nostamisen. Ensi vuonna varhaiskasvatusmaksuja alennetaan jo toista kertaa tällä kaudella painottaen pieniä keskitulosia. 6700 perhettä pääsee maksuttoman varhaiskasvatuksen piiriin, ja sitten sitä kautta niin myöskin pystytään entistä enemmän rakentamaan varhaiskasvatuksesta ja päiväkodeista sellaista ympäristöä, jossa pystytään myös ennaltaehkäisemään sitä syrjäytymistä ja antamaan lapsille ja nuorille hyvät edellytykset elämään ja myöhempään oppimiseen. Ja mä uskon, että tämä on sellainen asia, tämä varhaiskasvatuksen vahvistaminen, sen myöskin sen pedagogiikan ja uusien varhaiskasvatussuunnitelmien tuominen sinne vahvasti sinne varhaiskasvatuksen kehittämisen ytimeen ja sen laadun vahvistaminen, niin antaa meille hyvät edellytykset myöskin tämän LAPE-ohjelman onnistumiselle. Ja hyvät kuulijat, toivotan teille täällä oikein antoisia keskusteluja ja mitä tärkeimmän teeman ääressä. Lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmassa on kyse ennen kaikkea uusien toimintatapojen käyttöönotosta. Meillä on rautaiset ammattilaiset, meillä on erinomainen palvelujärjestelmä,
jonka pohjalta voidaan tätä LAPE-kokonaisuutta rakentaa sen yhteistyön vahvistamisen kautta. Ja olen siitä hyvin iloinen, että meillä myöskin tämä yhteistyö nyt toimii näiden hallinnon rajojen yli, että tapaatte kollega Annikan tässä iltapäivän aikana, ja meillä on ollut erinomaisen loistava yhteistyö, kuten myös hänen edeltäjänsä kanssa. Eli katsotaan yhdessä niitä vakiintuneita toimialarajoja siten, että ylitetään niitä ja kuljetaan yhteistä tavoitetta kohti, eli lasten ja nuorten kasvu, oppiminen, hyvinvointi kokonaisvaltaisesti. Toivotan teille aktiivisia ja innostavia konferenssipäiviä lasten, nuorten ja perheiden palvelujen edistämisen parissa.